Tervetuloa kaikille! Tänään me pelataan pikkusen oudolla tavalla, nimittäin puhelimella Forttia. Mutta joo, mennään oikein Forttiin, oota. Zero buildi, totta kai yksi tiimiläinen vai oliko 2 playeria, no joo. Mennään, mulla on tosiaan tämmösiä ukkoja tässä ja sillain. Mut joo. Sitten vaan mennään oikein Forttiin. Mua vähän jännäskättää, koska mä joskus pelasin tätä. Mä ehkä olin hyvä. Mä en muista, onks mä enää hyvä. Mikä ihme? Joo, mä laitan kyllä nää peliäänet pois. Hei, kukaan ei ammu mua. Mä oon tiimiläinen. Toi saattaa ehkä pikkusen ihmetellä, kun on täällä jotain tanssia. Mikä tää on? Apadapa. Mikrofonin päällä vaan seistään katsoa. No vittu. Hypätään suoraan. Mutta tää on siis mulle melkein uutta. Tai no, ei oo ihan uutta, koska mä joskus pelasin tätä. En tiedä miten, mutta jotenkin pelasin. Mut ihan sama. Nyt mennään suoraan vaan pelaamaan. Mutta älkää sit ihmettelkö, jos mä oon huono. Meinaan puhelimella. Ajatelkaa. Mä voin jossain kohti ehkä kertoa teille, että mikä tää sovellus on, mutta oota, täytyy ottaa noi aseet. Sitten oho, pikkusen lagaa. Joo. Pikkusen outoa. Hei. Nyt. Tuosta tulee varmasti joku, niin mä oon valmiina ampuu. Joku tulee varmasti. Mulla on se. Siinä joku on. Apua! Kuole kakkapää. Vau, mä tapoin se. Aika outoa. Sitten juostaan täältä pois. Tosta no. Nyt juoksunappia, slaidi. Hyppää. Juoksunappia, slaidi. Hyppää. Oho. Juoksunappi, slaidi. Hyppää. Juoksunappi, slaidi. Juoksunappi, slaidi. Onko täällä joku? Hipi. Mä oikeesti vähän niinku jänskättää. Koska mä en tuu ikinä voittaan. Tai no ehkä joskus, jos mä oon harjoitellut jonkun 2 vuotta, ehkä vuosikin riittää. Mut mun kaverikin ehkä tulee pelaa. Ehkä. Se on 1% chanssi, että se tulee. 1,5 ehkä. Sano millä mä tuun. Se tulee ehkä tabletilla pelaa, ehkä. Koska tähän tarvitsee kaikki kirjautumiset ja semmoset. Mutta nämä on mulle aika helppoja. No mä en hoitelemaan. Mikä toi on? Kukkia. Mä katsoin, että se on joku ihmeen mörkö, mutta siellä on sieltä. Kato tänne päin. Ei toi oo sieltä. No ihan sama. Oota, onks tää niinku tämmönen, että kato, kun hyppää niin. Joo, mä en ihan kerennyt ottaa
juttua. Näköjään se on tommonen. Mene nopeammin, kakkapää. Mistä nyt kattoo eri suuntiin? Oota. Ei, tää on maailman surkein asia. Mut kommentoikaa, jos te haluatte Forttia lisää tällä puhelimella. Ja niin käykää seuraamassa Maapoikaa. Mitä mä ton tein? Nää. Raive. Rive menee. Nää oli näitä. Noi OG-pelaajat ehkä muistaa nää laitteet. Joo, mä en edes osaa ajaa tätä enää. Tai no osaan, mutta niinku puhelimella. Pikkusen vaikeeta. Mä tuun pikkuchanssilla pelaa. Laitoiko sä ton? Ei kun mä löysin joku Fortti-sovelluksen ja se oli ihan oikea Fortin traileri. Paitsi lukiko siinä Epic Games? No, se oli ihan vaan Fortta näytti. Siinä oli, kato, mä näytän sen trailerin, mikä siinä oli. Sun pitää näyttää. Se oli tämmönen. Oota. Epic Games, joo, hyvä. Koska jos tässä ei olisi lukenut Epic Gamesta, niin sitten se olisi... Kato tuota traileri. Joo. Samanlainen, mutta mulla on vaan eri kuva niinku. Tästä on irti. Nyt täytyisi vaan hoitaa juttuja, että mä tuun pelaamaan. Fortnite. Epic Games. Hyvä, koska jos Mikolla... Koska Mikko nyt tulee pelaan, koska... Kyllä sä tuut, koska siinä lukee Epic Games Pro. Joo, mutta ehkä. Sitä ei vielä tiedä. Jos sun äiti suostuu laittaa ne kaikki sähköpostit ja semmoset. Kun siinä täytyy niinku semmoset... Ootan, että täällä on lata-aikaa. Mutta mä katson, kun sä pelat. Tää on pikkusen vaikeeta muuten niinku... Toi video on vasta 8 minä kestänyt. Mutta mitäs mä kysyn äitiltä, mä vaan laitan. Mistä sä tiedät ne salasanat? No kyllä mä ehkä. Mitä ehkä? Tai en mä ehkä tiedä kyllä, mutta mä vielä en tiedä. Apua. Mä olisin niin hyvin jo, jos mulla olisi noit... Mene pois. Mä en halua tohon. Toi laite on kironnut mut. Ihan kuin jossain kohti aina niinku tämä. Oota. Joo. Sanoin niistä WhatsApp-kanalistakin. Mä sanoin jo, Mitä sä sanoit? että seurakkaa Maapoikaa. Ah. Mutta jos ette kuulu, niin seurakkaa Maapoikaa. Se on mun kanava. No mä luulen, että meidän on pakko mennä näillä. Entä jos mä vaan kämpin? Tanssi taas pikku emoji. Onko vähän outoa pelaa puhelimella? Joo. Mutta se on vaan kiva, nyt sä voit pelaa Forttia aina joka aamu kotonakin. Ja mä voin muutenkin muitakin tehdä. Kannattaisi ehkä nyt juosta. Joo, mä yritän. Mutta kun tää on pikkusen vaikeeta puhelimella. Mene. Joko se video loppuu kohta? Joo, tää video todellakin loppuu kohta. Okei, koska mä en ehkä nyt pääse, niin jos me kuvataan vaikka Roblox-video. Mulla on akkua tarpeeksi. Mutta tää video kyllä tulee julki. Kyllä tää tulee varmaan julki. Jos tää on vaan yksi matsi. On sitä se eka matsi. Joo.
Mä teen vaan yhden matsin ja sitten mä teen toisen, koska mä lupasin mun Mikolle, eli Missopoille, että mä teen nyt kontenttia todella paljon. Koska mä en Se oo voi ollut... tehdä Robloxia sitten, kun tää on video valmis. Mä ajattelin sitä voitais tehdä. Mikä tämä on? Chesti. Kuvataan Robloxia ton jälkeen. Käykö? Joo, käy. Mä menen Robloxiin nettiin peliin. Mutta ei paljasteta vielä mikä peli se on. Vaan... Paitsi muistakaa, mä voin täältä Epic Gamesista pelaa vaikka Minecraftia ehkä. Ehkä Minecraftia pystyn kanssa pelaamaan tältä sovelluksesta. Mutta tää peli on pikkusen sekaisin, että tää video taisi olla tässä. Heippa!